onko sun suorittaminen vähentynyt vai lisääntynyt koronan aikana? Tietenkin kaikille kävi niin, että jouduttiin jäämään kaikesta kivasta pois. Ei saanut harrastaa samalla tavalla kuin ennen. Ei saanut matkustaa semmoisiin paikkoihin, joihin olisi ehkä halunnut. Ja osa joutui siirtymään myös etätöihin tänne kotikonttoreihin. Ootsä saanut vihdoinkin tauon keitaan arjen keskelle? Ootsä saanut levättyä vai onko tämä vuosi ollut ihan samanlainen suorittamismaraton kuin kaikki muutkin vuodet? On hyvä muistaa, että osalla meistä on kouluikäisiä lapsia kotona. Osa huolehtii riskiryhmiin kuuluvista tai kuuluu itse niihin. Osa on ollut ahdistuksesta soikeana ja osalla talous on kyykännyt pahasti. Joten suorittamisen vaade ei ole välttämättä valinta, vaan pakko. Mutta on siinä silti jotain erikoista, että käsidesien ja vessapaperien jälkeen kaupoista alkoi äkkiä loppua erilaiset jauhot. Leivontatuotteiden kysyntä oli niin kovaa, että S-ryhmä kertoi Ylelle, että menekki oli jopa joulun alusviikkoja vilkkaampaa. Miksikö? Siksi, että innokkaat kotileipurit alkoivat vimmaisesti leipoa erilaisia kakkuja, koronapuusteja ja tehdä hapanleipää isomummon taikinan juureen. Ja sitten kun ruokapuoli oli saatu kuntoon, alkoikin heti näkyä erilaisia joogahetkiä, kotijumppia ja korttelijuoksuja. Maailmalla osassa maista oli täysi ulkonaliikkumiskielto, mikä sai ihmiset hyödyntämään omaa mielikuvitustaan ja liikkumaan sitten erilaisten talojen katoilla ja omilla parvekkeillaan aivan huimia määriä. Ja kyllä meillä Suomessakin ainakin todistetusti yksi henkilö juoksi omalla parvekkeellaan maratonin. Mutta siinä vaiheessa, kun alkoi katsella vaikka Instagram-storiesista ihmisten 2 tunnin päivittäisiä liikkumispuuskahduksia, niin kyllä ainakin itteeni alkoi vähän ahdistaa. Pitäisikö mun nyt olla samanlainen kuin nämä himoliikkujat tuolla somessa? Enkö missään nimessä ole sitä mieltä, etteikö olisi ollut hienoa seurata uuden arkiruokailun nousemista tai sitä, että ihmiset ovat innostuneet liikkumisesta ja ulkoilusta. Mutta kun siinä kaiken tämän päällä on ollut koko ajan se, että työpaikoilla toivotaan, että ihmiset kotioloissa myös tehostavat omaa työntekoaan, innovoivat uusia palveluita ja tuotteita, niin ei ole ihmekään, jos ihmisiä tällä hetkellä väsyttää, vaikka on koko kesä ja kesäloma takana. Miksi meidän on nykyään niin vaikea vain olla? Miksi niin moni meistä otti koronasta henkilökohtaisen projektin, jonka aikana on ollut pakko kehittää itseään, elvyttää oma luontosuhde ja remontoida koko rintamamiestalo lattiasta kattoon? Jokaista elämän osa-aluetta on mahdollista suorittaa, mutta eikö edes poikkeusoloissa voisi olla itselleen vähän armollisempi? Varsinkin, jos huomaa itse uupuvansa itsestään lähtöisin olevien omien odotusten alle. Nyt kun syksy tekee tuloaan, se tarkoittaa meille perinteisesti monille sitä, että palataan esimerkiksi kesälomien jälkeen töihin tai lapset palaa kouluun, ehkä itsekin palaa opiskelujen ääreen. Ja me ollaan palaamassa johonkin, mistä me ei oikeastaan vielä tiedetä kukaan yhtään mitään. Kaikki tämä palaaminen tulee viemään meiltä kaikilta varmasti voimavaroja, joten uskalletaan myöntää se itsellemme, jos ollaan vähän väsyneitä. Uskalletaan myös sanoa, huomauttaa kaverille, työkaverille, perheenjäsenelle, jos vaikuttaa, että heistä joku on vähän väsynyt. Eikä museruta sinne oman suorittamisen vaateiden alle. Ja lopuksi muistetaan tarjota oikeasti apua myös niille, joille se oma niin kuin suorittaminen tulee jostain ulkopuolelta. Se on johtuu taloudellisesta tilanteesta tai jostain muusta pakosta. Ollaan heille apuna, sillä vaikka meillä on tämä maailmanlaajuinen suuri koronakriisi, niin muistetaan se, että me ei olla täällä yksin, vaan meillä on toisemme.